Nyt on jääkeli plussalla, mutta saa nähdä. Pääseekö tuosta autolla ylöspäin? Mitä veikkaatte? Tuosta laitoin vähän hiekkaa siihen ja tuolla on suunta. Ei muuta kuin liikkeelle. Hyviä se auto nousi sieltä jäätiköstä, ei ollut mitään ongelmaa. Mennään silti varovasti vai mitä? Ajellaan turvallisesti maltilla. Turvavälit, moikka! Nyt turvallisesti kotona. Jäätä on täälläkin, mutta erittäin lämmin ja keväinen keli. Ja otetaanpa rauhat pois. Ja virtaa koneeseen.